Olipa huono aloitus. Se oli tämmössä ollut. Me ollaan täällä teletahtomaassa liikatunnilla. Tää on kyllä aika tuska. Me joudutaan niinku hölkkäämään tätä tälleen. Tai niinku, me mukaan siivetään pyramidia katsotaan. On tää hyvä, että täällä on mielikuvia. Tällaista näin. Ai, kuituloksessa. Joo. Ihan kato, eikö se työ, että me ollaan nyt menossa ylöspäin, koska me lähdetään laskemaan. Se on 3 päivä sinne. No niin on, niin sanotaan. Me ollaan pyramiidissa. Ai joo. Me ollaan aika ylhäällä. Niin. Ai, me laskeudutaan. Ai joo. Eikö mä nyt ihan vaikka suuntaan? Mä en tiedä, mitä tää kuvaakaan käsitellä. No niin, menee vähän kapillaan. Anne! Veetsi eniten. Mä oon täällä hakkukee. Mun käsi kramppaa tälleen sitä pääsälle. Kuitenkin näkyy vain jotain Elloa henkilökohtaisesti. Se on jotenkin vähän pelkää. Vai siellä? Juu, allu meidän video. Niin, välillä jotain vilkaisuksia muistuu. Elloa osia täällä näkyy. Nyt täällä on nyt tässä vähän kurattu käteen joskus. Ai se pakkoja. Se on lumihuippuisia vuoria. Täällä oli... Ai niin, me ei mutikaupassa eli tänään me lähdetään käymään sitä ehkäisyneuvolla. No oli jo niin. Milloin mä sinne mennyt? Emme voi sanoa, että joku Mitä siellä tarvii totta? Se on laskenut koko pyramidin. Et sehän jee. Aha, noin halkettiin. No niin. Aika harmi kuva just Elloa. Ensikö se aakerta ollut? Häh? Meri, tule video. Tule video. On, minun kädessä on näin. Mä sikapettu sen. Niitä on muistettu tämmönen aakertaa huoli. Eli pysty on... Ja totta on sitten. Ja me kuuluu. Niin? Mikä oli se tämmönen se aakertaa hajuttu. Niin sitten, kun se matikapettu sen, miten muistettu, että tää on niinku niinku ja rupes tollain sinne lokeissa. Me ei tehdä kaikki kuvitella, että kuvitella jotain. No meidän matikapea kysyi, sanoiko Aleksista. Se enemmän paksumuista vai huumassa? Sehän on vähän mielipidekin. Sen haluuks sen haluuks. Sen tulee olevan kuvitella. No tänään meillä on jo liikemiä tuolla. Varmaan se laukee minun päin! Ai repeäs mä olen vähän semmosia. Mies on selvinnyt, se on hyvin. Se laukee minun päin. Miten se laukee? Aika mukavaa. Se on YouTubessa. Ei näin. Meriläninen. Suoraan Tommi. Soittaa David Cookkia. David Cook on ihan pieni. En tiedä mitä me kuvaa. Meriläntikalari. Ei oo, tämä on yksiksi merenpahoja. Me kuulee hyvin laipunti. Meri on pareet. Mä sen monta kertaa. Se on ihana biisi. Mä oon kuullut kaikki biisit 10 000 kertaa. Ei se etu paikkaan. Mä en tiedä äänitä meidän elokuva. Nyt se kuvaa minua henkilöä. Mä voin lähettää jollekin presidentille, se voi hakea tuolta päivän pois. Niin, se kiduttaa meitä täällä. Niin, siis oikeesti se niinku yksi luokka. Me ei voi mennä kauankaan olla. Mutta ei lyö juostaa täällä pyramidia ylös ja alas. Niin. Niin. Hänellä. Mä en meirisin kännikällä juosta. Mä Meerin kanssa juosta. No niin, sormi oli eessä. En mä tiedä, mutta ei tiedä, eessä oli eessä. Mä oon siellä viikota Anulta. Hän on vihainen, joka heittelee kuusi. Oi, Sitten se kuvaa vähän niin kuin henkilöä. No äsken. Nyt se kuvaa. No taas.
Hei, me lopetetaan tämä. Me ollaan menty pyramidin yhdessä. Sellainen löytyy paaraa, kun halutaan jahaa. Hei, haluatteko sä valttikuntaa? En. No mä otan kammoa. Mikä mamma? Voit opettaa Ikulle valttia. Minä saan oikeesti valttia hyvin. Mä pitän vimpalta. Niin. Katsotaan, me ollaan valmiita mennä naimisiin. No saanhan me valttia. Aloita kenen kanssa? Silloin valmis mennä naimisiin, kun saa valtsuta. Aloita kenen kanssa? Joo, ei minuutissa. Aloita kenen kanssa? Ei kenen. Mä oon menty pyramidiin. Mitä? Nyt me pitää Ei se kuule minun persi. Ei. Voi mun naama. Ota meripersi. Se on kaunista kiinteä. Väärinpäin. Ei! Säkin pääsikö? Maija! Oota Lotta. Niin se. Lähettäkää sen Maijan kännykästä sinun kännykkä. Sillä on Bluetoothilla koneelle. Ei mulla, Maija laittaa koneelle. Ah, minäkin laitan koneelle. Maija, sä koneella Bluetoothia. Ei. Mulla on sellaiset johtoa. Ei, oo. Aika. On. Mitä USB? Maija on USB, kato, missä voi laittaa. No hyvä, että laittaa minulle. Minä Joo. ei ole galleria. Mossaa Maija nyt äkkiä. Ne on mossa. Merit on aika surkeata. Se pilaat kaikkien moshaajien. Anteeksi. Makko. Nyt hyvä lopetus synnäämään. Mä oon aika itse. Aina. Maija, Nyt tässä lopetus lähtee. Eihän käy käsiversio. Pysähtyy. Vierekkäin. Ellu. Ja sanokaa hei hei.